Twingon ympärillä ainakin tuo romumäärä lisääntyy päivä päivältä. Kyllähän sitä tietenkin on eteenpäinkin saatu menemään. Ja nyt myöskin tubettajaa on palkittu tämmöisellä uudella kameralla, jolla pystytään tarvittaessa 15 metriä vedenpinnan alapuolella kuvaamaan myöskin tätä projektia, jos semmoinen tilanne sattuu. Toivon mukaan laatu ei ainakaan huononisi. Eli tänne on ilmentynyt näitä hallintalaitteita nyt paikalleen. Ratti tietenkin ensimmäisenä, sitä hommaa sinne jo viime jaksossa sivuttiin. Se tottelee nyt noita etunapoja. Siellä on pikkusen vielä tämä hammastankohomma kesken, odottaa sitä, että saan tämän auton renkailleen ja mitattua noita pyörän kulmia sillä lailla, että tarvitseeko vielä muuttaa tätä hammastangon korkeutta tai etäisyyttä, että saataisiin pysymään se ohjauskulma mahdollisimman samansuuntaisena. Kierroksia tässä ohjauksessa on nyt semmoinen 2,5. Tällä hetkellä tuon kääntökulman rajoittaa se, että tuo jarrusatula törmää alatukivarteen. Tarvittaessa pystyy sitäkin vielä lisää, mutta tuskinpa tarvii enempää. Sitten on nämä pedaalit. Pedaalit tietenkin ilmestynyt tähän. Käytetään näitä Twingon omia polkimia mahdollisimman pitkälle. Pääsylinteri on siirretty tänne boksin sisään ja siitä sitten putkilla tuodaan säiliöltä tuolta etukontin puolelta neste siihen. Sekin on vähän kaksipiippunen juttu. Minulle on joskus ollut ohjaamassa se säiliö, niin katsastusmiehen mielestä se on ollut niin kuin palokuormaa, palaavaa materiaalia. Se piti pellittää siellä kisapaikalla, että pääsi ajamaan. Toisina niitä näkyy olevan vieläkin ohjaamossa. Ja sitten itselle myöskin toinen kerta, kun mulla on ollut muovia ohjaamassa ilmaa jäähyttäjälle tuommoisessa kardaaniautossa, niin sekin on ollut palokuormaa. Ja sitten milloinkahan mahdetaan kieltää muovipäätyset, syylärit ja paisuntasäiliöt, niin en ota siihen kantaa, mutta tämä katsastuskantakin kun vaihtelee Suomen kokoisessa maassa jo sen verran, että kaikkien pitää varautua. Kaasupolin on myöskin omaa vähän muokattuna, että saadaan täältä puolelta sitten otettua tuo vaijeri lähtö tuonne moottorille päin. Ja kytkinpolin on vaijerilla. Vaijereiksi hyödynnettiin tuolta varastosta kaksi kappaletta noita kolmoskorisen golfin käsijarruvaijereita. Tästä tuli aika jäykkä loppuunsa tästä polkimesta. Ja sitten tilannettahan ei helpota vielä ainakaan se, että meinaan kytkimeksi laittaa tämmöisen monilevyisen kilpakytkimen, joka myöskin vaatii aika paljon poljinvoimaa. Levy löytyi tuolta Citroenin pienemmästä mallistosta. Siinä pitäisi olla boorivaihteistoon käypäinen, tämä AX-sitiikasta tämä levy, kun ne on Citroenilla pelannut niin varman päälle se homma, että 1/4 tämmöisessä Berlingossa tai Xaraassa, niin siinä on tuo 200-millinen kytkin. Tosiaan tämä asetelmahan on ollut niin kuin 3-levyiselle kytkimelle, mutta se madallettaa sillä lailla, että käytetään vain 1 levyä. Ja se kyllä riittää pitovoima siinä näihin meikäläisiin rakennelmiin ainakin. Mutta tosiaan poljivoimaa tämä vaatii myöskin enemmän, että siinä voi olla, että noita vipusuhteita tai jopa sitten nestekytkimeen täytyy siirtyä, jos se on liian jäykkä painella. Sitten siinä on pari kepakkoa ilmestynyt, käsijarru ja tänne vaihekeppi. Tämähän on tämmöisellä taakilla tämä vaihteen siirto toteutettu, niin kuin se on tietenkin alun perinkin. Ylempi tanko on vaihetanko ja alempi on vaan tämmöinen tuki. Se täytyisi oikeastaan mennä tuonne moottoriin. Tällä hetkellä menee vaan tuohon turvakaareen, mutta varmaan mun pitää se sillä lailla tehdä, että se on myöskin tuonne moottoriin kiinteä, koska se vaikuttaa tuohon vaihteen siirron tarkkuuteen aika paljon.
vaihejärjestyshän sattui vahingossa tämä semmoinen kuin halusin, eli ykkönen ja kakkonen on tässä lähempänä kuskia ja kolmonen ja nelonen on keskellä ja vitonen löytyy sitten täältä ihan oikeasta laajasta ja pakki myöskin. Ja tämä vivustohan, niin en välttämättä hirmu ylpeä siitä ole ainakaan vielä. Varmaan kunhan pääsee kokeilemaan, että miten hyvin se toimii ajoissa sitten, niin ollaan vähän viisaampia. Mutta vähän tuntuisi tässä vaiheessa, että tiedättepäähän sitten kun kuuluttaa, että nyt pulkkisen meno hyytyy sieltä jatkopaikalta, niin todennäköisesti se on tässä vaihelaatikon päällä se vika. Sitten olisi tarkoitus tehdä tähän alkuperäiseen poljin kautta rattiakselin reikään se kotelointi tänne taaksepäin, johon sijoitetaan tankki ja akku. Niin kuin näissä takamoottorisissa on tapana niitä koteloja ja tuoda tänne taaksepäin painojakauman saamiseksi paremmaksi. Sitten tietenkin takaamulta puuttuu ne tukivarret vielä, niin saisi rullaavaksi tämän homman. Ja sitten tietenkin turvakaaret tarvitsisi taivuttua nämä etuputket tänne. Siinäpä nyt on luultavasti seuraavat kohteet.